makas. Niinku petas heräs soroksesta ja nosti uuden kortin pakas. Me ollaan tässä kusessa siksi, että kaikki pehmeäkätiset paskiaset ymmärtää realiteetteja, mutta ei sitä mikä on oikein ja mikä väärin. Jos maailma on paska, täytyy syödä sontaa, että osaa orientoitua. Ilmestyskirja nyt, eli Pengerkadun perkele ylös nousemus. Radioalat kaappaa katkera ja pahan suopa olemus. Ja syrättää valta istuimelta halvat kopiot. Se on tiliteon aika vitun luopiot. Tää paska iske puskista, aina on tyyntä myrskyn edellä. Voit pestä korruptoituneet korvasi pyhällä vedellä. Mut petos on palannut ja poiminut kasamädät edelmät. Ja tuote takuna on tutut karut menetelmät. Laita puolen patettia ja horror funkia kyyti pojaks. Eli audiobiografia järjestyksessään kolmas. Näkee päivän valon, vaikkei se sitä siedäkään. Ja tää vitu Golgata marssi jätti arven elämää, mut sinne vaan entisten seuraks. Ja jemmaa, kun tällaisella iälänä muutenkaan heittäydytään leukaks. Eli vittu meriti, auktoriteetti ja status. Kuka senkin mukaan määrittää, että monta sulkaa löytyy hatusta. Kun se on vaan näin, mä jatkan siitä mihin jäin. Noin 6 vuotta taaksepäin. Ja vittu rap-älymystöä yhä ärsyttää mun manerit. Mut suotako se heille, mulla on omat vittu kaverit. Se on 09 ja Alman nakas vanha agenda. Eli mitä ajaa henkeä, täs mä vaan imagoa rakenna. Vaan totta vitus toistan itteni, kun rekisteröity tuotteen merkki. Eikä mua koske minkään yhteisön kriteeri. Kun rappiotaide syntyy syntisistä syvistä, saastuneeseen maan perään kylvetystä jyvistä. Ja amsi kärsimyksistä ja arvoista teko pyhistä, pahoista, rumista, mut ei koskaan hyvistä. Koska ne poistuu keskuudestamme aina ennen aikojaan, kun tää kylmä ja julma matriksi tekee taikojaan. Hoidan vaan omat asiani ja niitäkin vaan paikoittaa, kun ehdonalaisessa täällä vankilaplaneetalla. Paikannuspisteenä synkkä, sörkkä, huora kumara. Mun asuin ympäristää, joka ajotaan kuin vittu Sodoma ja Gomorra. Mis popula syyllistyy vastuutunnottomaan ilotteluun ja virkavalta puolesta hätän varjelun liioitteluun. Vitu paskalakkeen puruluu, koska poliisin ylijohto on täynnä kusipäitä niinku Rockefellerin sukupuu. Mut mun kohtalo ei määrää Bilderberg. Ei Jeesus Kristus eikä profeetta Muhammed, vaan paskat valinnat. Mut ainakin ne on mun omia. Mua ohjaa kontrollifriikkiä harjoittama henkinen lobotomia. Täällä on mun oma autonomia, päällä päihteellä itse aiheutettu katatonia. Rento pari promille humala, ysäri gangsterrap turhakin lujalla. Ja Style Wars repeatillä DVD-kuvalla. Kuulostaako tutulta? Ootko käynyt penalla vai ootko muuten vaan samalla pituudella? Kun taas se hetsu, joka ei aloita mitään paskaa. Mulla on jo biifi mun omien sisäisten demonien kanssa. Mut silti vältä jännitettä, älä kuse kolmannelle raiteelle. Älkää vittuille veteraaneille, joille on mitään menetettävä pyramidin pohjalla DNA-rekisterissä. Nappulana neokonien pelissä. Todistamassa historiaa veristä, mis paskaa tulee niskaan kasvavissa vitun nerissä. Eikä löydy silmäkuvat, vittu mitään pilkettä. Jos se kumma kun KU:sta ei löydy artikkeli, missä jos jotain virheettä, saatana. Eli älä vitustusko itseä journalisteiksi tituleeravan torakoiden uutisankkoja. Kun koko tää räppipaska tuntuu vähintäänkin mitättömälle. Kun kavereita siinä takuus jalkaa syvälle. Se on lopun alku. Mitä ikinä tuleekaan se tarkoittaa. Toivon parasta pelkkää pahinta. Jos maailma on paska, täytyy syödä sontaa, että osaa orientoitua. Ei jollain voi olla noin kyyninen käsitys yhteiskunnasta.